se kesti 3 vuotta ennen kuin hän sai ostaa Shellsharen. Ehkä se vaikutti vähän, että hänellä oli kreiviä, oli paljon rahaa. Ja hän asui siellä 30 vuotta Shellsharessa ja on rakentanut erittäin upean talon. Tuo puutarha on jotain erikoista. Tuo talo, siellä oli myös kotiseutumuseo. Lastentarha. Tällä hetkellä 17 lasta. Ja sitten se on terveyskeskus ja vanhainkoti. Tämä on Helsön kylä. Tässä keltaisessa talossa asuu Tjökarin ainoa poliisi, mutta hän on Maarianhaminassa töissä. Se on tämä merivartiosto, joka hoitaa nämä poliisihommat. Että jos Globarsissa syntyy tappelu tänään illalla, niin merivartiosta tulee. Tämä on Havspaviljongenin vierassatama. Joo, Havspaviljongenin ravintola. Se on tuo ruskea talo siellä kalliolla. Ja se on erittäin upeat näköalat siellä. Ja tämä on myös mökkikylä, tämä Havspaviljongen. Tjökar on tyypillinen turistisaari. Meillä on 45 000 vierasyötä per kesä. Ja se on aika paljon, jos ajatellaan, että meitä on 300 ihmistä. Näette kohta Trunsön kalasatama, vaikka meillä ei ole ainoakaan ammattikalastaja, mutta kyllä melkein kaikki kalastavat, mutta ammattikalastaja ei ole. Tämä tiilirakennus vasemmalla puolella, se on vanha Trunsön tullitalo ja tiilet on otettu Boomersundin linnasta. Se on kestänyt 5-6 vuotta. Se oli erittäin huonossa kunnossa silloin, kun tämä perhe tuli tänne. Siellä on yksi lakritsalehti. On joo.
Nyt näette siellä Kalliolla Helsön juhannussalkoa.